No mulla ei varsinaisesti joululoma oikein ollut, että mulla oli 4 päivää vapaat töistä. Ja sit se meni siinä joulun aikaa, niin perheen kanssa pelattiin lautapelejä, syötiin ja tällaista. No hyvältä tietysti tuntuu ja innokas olo, että nyt kun vuosi vaihtui, niin se tarkoittaa sitä, että meillä tulee toi lajikin mukaan tähän viikkoharjoitteluun ja näihin leireihin. Niin on kyllä innokas olo, että tässä vaan kattelu vierestä pikkujuniorit touhuu tuossa lajikamppeiden kanssa, niin kiva päästä nyt mekin siihen mukaan. Joo. Nyt talvenleirien varalle niin ollaan tosiaan valmennuksakaan vähän henkilökohtaisesti puhuttu ja käyty läpi tätä tulevaa. Niin mulla on fysiikan puolelta vähän räjähtävyyttä lisää ja sitä lisätään sitten tonne ulkopelisuorituksiin. Ja sitten vähän semmoista tekniikan hiomista vielä kiinniottoyhdistelmissä ja tuossa lyöntipuolessa, että sitä seponkaan vielä katsellaan. Niin ne on niinku talvenleireillä semmosia asioita, mihin keskitytään. Joo. Semmoinen koukuttava tunne, mitä tästä saa, että kun yrittää kehittää itseäsi eteenpäin ja näin, ja sitten kun tulee pieniä onnistumisia, niin se on kiva huomata, ja sitten tulee semmoinen tunne, että haluaa lisää. Ja sitten tietysti kovan reenin jälkeen semmoinen, kun on selviytynyt siitä, niin se on aika paljon tunnepuolesta kiinni. Joo. Aina riittää kerta parannettavaa, niin hiukan lisää nopeutta, hiukan lisää voimaa, hiukan enemmän liikkuvuutta. Niin saadaan sillä pidettyä se, että ei tulisi noita loukkaantumisia ja se, että päästään paremmin vielä liikkeelle, että ollaan vahvempia, nopeampia, kauniimpia. Edellisellä ekalla leirillä on ollut osa lihaskuntatesteistä. Nyt oli tämmöistä enemmän mulle avaimia antavat lihastasapainokartoitus ja liikkuvuustesti. Aika karkea, mutta se, että mä näen vähän missä kohtaa mennään ja sitten mä pystyn japaa vähän siinä konsultoimaan, että mitä sitten mä haluaisin, että tulee esimerkiksi punttireeneihin ja sitten Japan kanssa niitä vähän päätellään. Että saadaan se, että kaikki pysyisi ehjänä ja se tulee tulosta. No, kaikin voi olla karkeasti katsottuna näyttää, että olisi paljon vahvemmalta tämä joukkue, mitä viime vuonna. Fysiikassa on menty aika isosti eteenpäin, aika monellakin osaa, että jos tuossa isoin osa niin kuin heitto käden kartoituksessa, niin pystyttiin käyttämään aika paljon isompaa painoa tänä vuonna. Ja suurin osa, varsinkin etulinjan pelaajista, sai saman tuloksen, mitä viime vuonna pienemmällä painolla, niin asioita on tehty oikein. Mitä Rötsä? Hyvä, ihan hyvä. Kui leiri menee? Loistavasti. Näköjään menee. Tässä alkaa. Kohti kevättä. Niin. No kyllähän se ihan mukavaa olla tämmöisen ammattimaisen seuraan ja se, että tytöt ottaa tämän kumminkin niin kuin tosissaan. Ei mun tarvi, että niillä on se selkeä tavoite koko ajan, että ne haluaa olla parempi ja ne tietää sen, että tietyillä asioita, kun tehdään oikein, niin päästään sinne parhaiseen lopputulokseen. Tämä on ollut kyllä niin kuin alkuun ehkä vähän shokki siitä, että kuin meneviä persoonoita täällä löytyy tuolla reenin kannalta, mutta se, että se on pelkkä rikkaus ollut se, että siellä on todella motivoituneet niin kuin pelaajat ja valmentajat. Odotukset on korkeat. Odotukset on sama kuin viime vuonna, että maaliin asti päästäisiin niin sanotusti, että se kaikista kirkkaisia tulisi ja sitten se, että jokainen pelaaja saisi mahdollisimman hyvän ja terveen kauden ja sitten jos sattuu, tulee jotain, niin päästäisiin mahdollisimman nopeasti aina takaisin pelikuntoon, jos jotain semmoisia tulee. Se on niinku semmoinen henkilökohtainen tavoite. Ei mitään, terveisiä kaikille faneille, tervetuloa kesällä ja tietenkin, eikö se ollut 15. päivä helmikuuta, kun on halliturnaus, niin kaikki sankoja joukoja karhuhalliin kannustaa, karhut voittaa. Tiedätkö, miksi Noiman oli keksihyllyllä? No. Sillä oli levoton tukkimo.